Hoplaa! Viinitehtävä tuli tänne Espanjan Kataloniaan tsekkaamaan, miten viiniä voidaan valmistaa kestävällä tavalla siten, että pallo ei saada boksi. Käydään torrisilla katsomassa, mitä käyttöä on aurinkopaneeleja sun muilla härpäkkillä viinituotannossa. Ja kuten Ilkka hyvin tietää, niin mä en tykkää kenestäkään, joka ei halua tappaa Saimaan norppia. Joten mitä me täällä tehdään? Arto, toivottavasti tämän reissun jälkeen päivät, missä viinit olisi oikeasti kyse, ja ehkä te kanssa. Okei, oli miten oli, niin tyhjällä vatsalla mä tein hommia, jotta saisiko kupin täyteen. Nyt mennään Torrisille katsomaan, mistä kana pissii. Tai Torrisin tapauksessa todennäköisesti joku uhanalainen lintulaji. Mennään. Kestävää viinituotantoa kuuluu monta eri vaihetta, mutta kaikki täältäkin lähtee viinitarhalta. Mulle luvattiin liito-oravi. Missä niitä rauhoitettu liito-oravi on? Ei näy liito-oravi. Tässä nyt esimerkki tästä ekologisesta meiningistä, mikä täällä Torrisilla on aika vahvasti läsnä. Tuo näyttää uima-altaalta, mutta ei suinkaan oo uima-allas. Siihen itse asiassa kerätään sadevettä. Torres kerää noin 5 miljoonaa litraa sadevettä vuodessa, jotka sitten hyväksikäytetään tarhoilla viljelyksessä. Tosiaan tilan pääjehu Miguel Torres asuu tuossa talossa taustalla. Jos mä olisin herra Torres, niin mä kävisin tässä aamuinnilla. Takana näkyy kauniit maisemat ja jos kuvaaja kuvaa omia kenkiänsä, niin siinä näkyy valtava vesitankki, jonka päällä me ollaan. Tuossa alla puhdistetaan koko ajan vettä, joka kierrätetään takaisin pelloille. Joo, kestävässä viinituotannossa tosiaan veden kierrätys on erittäin tärkeä osa, koska sitä käytetään sitten viinitarhoilla, viinitilalla, pullotuksessa ja kaikkialla. Se on tosi tärkeää. Järkevä energiankäyttö on iso juttu kestävässä viinituotannossa. Torrisilla on näitä aurinkopaneeleita ripoteltu pitkin poikin viinitilaa ja kellareiden kattoja. Se kattaa jopa 50% niiden energiatarpeista. Mä oon aika varma, että tuolla lähetetään viestejä avaruuteen. Tää Artu diituu tässä vieressä. Sillä voi tarkkailla lämpötilaa, aurinkoa, tuulta, ilmankosteutta ja myös vihollisjoukkojen etenemissuunnitelmia. Hai! Täällä on muukalaista teknologiaa laboratoriooloissa. Tankki on täynnä levää. Sinne pannaan happea sisään toisella letkulla, jotta se levä elää ja kasvaa. Ja toisella letkulla CO2, eli hiilidioksidia, jota tämä levä sitten sitoo. Eli tällä tavalla vähennetään sitä, että hiilidioksidia ei pääse ilmakehään lämmittämään palloa. Ei halutulla tavalla. Aika älyn näköistä, mutta ilmeisen toimiva. Tässä on vieressä tämmöisiä köynnöksiä, jotka on tehty hyvin erikoisesta rypälelajikkeesta. Sellaisista, jotka on paikallisia, mutta jo kadonnut sukupuuttoon tai liki kadonnut sukupuuttoon. Torres kokeilee, että minkälaista viiniä niistä saadaan aikaa. Ikään kuin löydetään hukkumatta perintöä uudestaan. Nämä löydettiin sillä tavalla, että nämä pani paikalliseen lehteen ilmoituksen, jossa ne kyseli, että kasvaako teidän takapihoilla jotain outoja köynnöksiä. Soittakaa meille, me tullaan tsekkaamaan. Näin ne sitten teki. Ja osalla näistä ei ole edes nimeä enää, koska ne on niin unohtuneita. Niitä saatetaan kutsua vaan lajike neloseksi tai lajike vitoseksi. Tää kaveri tässä on Garoa, joka on nyt jo päässyt yhteen Torrisin viineistä. Näyttää hyvältä. Ekologinen ajattelu ei täällä jää pelkästään tarhoille. Myös tää wineri, joka tässä takana on sun päräyttävän näköisenä, on suunniteltu sillä tavalla ajatellen, että kaikki palaset loksattaa yhteen. Esimerkiksi materiaalit on valittu sen mukaan, että tuolla alakerrassa olisi tynnyreillä mahdollisimman viileä olla. Esimerkiksi tuo hiekka tuolla, jonka te näette tuolla sivussa, niin blokkaa kivasti auringonsäteet ja ylläpitää ikään kuin luonnon omin keinoin sopivaa lämpötilaa alhaalla. Joku insinööri on ajatellut tätäkin asiaa. Se, että sä teet kestävää ekologista maanviljelyä, ei tarkoita, että se voisi hieroa siihen vähän luksusta sivuun. Katsokaa tätä. Hyvin kun kannattaa tehdä kestävällä pohjalla, jos ei muun takia, niin ainakin sen takia, että seuraavillekin sukupolville riittää sitä. Eletään ihmisiksi, think before you drink. Kun viiden kerran on tehty kestävällä tavalla, niin mä voin lähteä Barcelona yöhön juomaan sitä kestämättömällä tavalla. Moro!
Riittääkö sitä mullekin?